Minä olen Kari. Me ollaan rakennettu Kangasalle 23 vuotta sitten vuonna 2000 tänne omakotitalo. Talossa on alkuperäinen tiilikatto, ei ole kertaakaan pesty eikä poistettu sammaleista. Työn sisältöön kuuluu mekaaninen puhdistus. Ensin puhdistetaan kaikki tiilien päät sekä pystysaumat ja nuo kouruosat. Rikkinäiset tiilet vaihdettiin ehjiin. Sen jälkeen katto puhalletaan puhtaaksi, jonka jälkeen rännit tyhjennetään. Ja sitten kun keli on kuiva ja suotuisa, niin siinä kohtaa sinne vedetään aine tuonne tiilien päihin sekä pystysaumoihin, että aine menee varmasti joka paikkaan ja tappaa kasvuston, mitä siellä katolla sitten onkaan. Se, minkä takia sitten tehtiin mekaaninen puhdistus, johtuu osittain siitä, että tiili on muuten vielä hyvässä kunnossa. Ja sitten se, että jos sinne lasketaan nyt hirveästi painepesurilla vettä, niin ei mene ainakaan vesi vääriin paikkoihin. Tämä mekaaninen puhdistus ja tämä aineen levitys niin on huomattavasti edullisempi. Ja yksi syy siihen, että teet tämä ulkopuolisella, on se, että aineita on todella hankala saada ammattikäyttöön tarvittavia aineita varsinkaan. Se on työturvallisuuskysymyskin, on ihan hyvä, että siellä on semmoinen ammattilainen, jolla on valjaat ja rensselit päällä, ettei tule tapaturmia. Työ on mukava antaa ulkopuoliselle hoidettavaksi, jos voi luottaa, että se tehdään niin kuin kuuluu. Mielestäni työ tehtiin juuri niin kuin on sovittu ja voin kyllä suositella muillekin. Kourulle.com